Tervetuloa toiselle jaksolle, mikä käynnistetäänkin Airan vanhuudenkodin valaistuksen merkeissä. Tänään me koetaankin täällä Airan vanhuudenkodissa, niin valaistuminen täällä nyt asennellaan justiin parhaillaan. Sähkömies laittaa viimeisiä valaisimia kattoja, osa näistä valoista jo palaakin täällä. Sähkösuunnitelmahan yleensä tekee niin kuin sähköliike tai sähköurakoitsija, mutta kuinka paljon sulla on ollut sormet pelissä tähän valaistuksessa? No totta kai mä olen jutellut Ekun kanssa. Häneen mä luotan näissä asioissa täydellisesti, mutta olen halunnut kuitenkin tietää, ja että varmasti tulee otettua huomioon nämä niin kuin lämpötilat. Mä en ymmärrä niistä mitään, mutta nämä on tämmöisiä, mitkä Ekku kyllä ymmärtää. Ja kaikki turvallisuus ja energiansäästöt ja kaikki ne on otettu täydellisesti huomioon, ihan varmasti. Mutta Ekulta voisi kysyä. No kysytään Ekulta. Kyllä ainakin päällisin puolisin näyttää, että valoa ainakin riittää. Sä oot Ekku tunnettu enemmänkin tästä valosuunnittelusta ja taiteiluista, niin kuin tämmöisistä isommista tapahtumista, oopperoita, näytelmiä ja kaikkea tämmöistä. Ja nyt suunnittelet Airalle vanhuudenkotiin valaistusta. Mitä sulla on semmoisia, mitä sun on pitänyt eritoten ottaa huomioon? Tietenkin varmaan turvallisuus ja tällaiset näin. No kyllähän mä tietysti siitä lähdin, että valo on iloinen, positiivinen asia, sitä pitää olla paljon. Ja sitten mä 3 arvoon yleensä kiinnitän huomiota valoissa, eli sellaiseen värintoistoon, että se on mahdollisimman hyvä. Itsekin olen jo ikäihminen siinä mielessä, että ikänäkö alkaa vaikuttaa. Eli siis jos väritoistoarvo on mahdollisimman korkea, niin on helpompi lukea ja työskennellä työvalona. Sitten mä värilämpötilaan aika paljon kiinnitän huomiota. Itse tykkään tuosta tungstenalueesta eli halogeenialueesta näin sisustuksen kannalta sisätiloissa. Ja sitten tietysti tehot, että teho on riittävästi. Mä kattelin tolleen nopeasti, että tänne taisi tulla melkein 100 valoa tänne pelkästään sisätilaan. Oho, tuliko niitä niin paljon? Joo, siis tämähän on muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta. Tämä on puhdas leditalo, eli siis puhutaan ihan muutamista vateista per valaisin. Eli noi on 6 wattia, noi isoimmat ja pienimmät 1 watin. Ja sitten siinä on se, täällä maalla, kun mä itse asun täällä metsän keskellä kaavoittamattomalla alueella, niin silloin tällä tulee toi sähkökatko. Ja vanhus, kun sitten pimeässä yhtäkkiä tulee sähkökatko, niin se voi olla aika pulassa, varsinkin jos se on joku rollaattorikin varassa tai tällaista. Niin tässä automaattisesti syttyy tällainen turvalojärjestelmä, joka on sekin ledeillä. Tätä sähkösuunnitelmaa kun katsotaan, niin tästä ei normaalistikaan normaali ihminen ymmärrä mitään, mutta täällä on aika paljon kaiken näköisiä kytkentäkaavioita. Poikkesko tämä vanhuudenkodin sähkösuunnitelma jotenkin normaali omakotitalon sähkösuunnitelmasta? No kyllähän tänne tuli huomattavan paljon enemmän muun muassa noita LED- ja halogeenivaloja, että normaalitaloihin tulee muutama hassu valopiste kattoon ja vähemmän halogeeneja. Eli halogeeneilla yleensä leikitään jossain keittiötiloissa, olohuonetiloissa pikkasen, mutta täällähän niitä on nyt sitten viilety laajemminkin. Ja täällähän on tavallaan nämä kaikki valot, mitä täältä löytyy, niin ne on himmenettävissä. Yksi semmoinen erikoisuus, mikä mulla pisti täällä silmään, niin on tämä turvavalaistus, mikä ei yleensä ole normaali omakotitalon sähköjärjestelmässä. Ekukahan tuossa puhuttiin jo, että jos sattuu, että tulee sähkökatkos, niin täällä syttyy valot, että pimeässä ei tarvitse oikeastaan itse olla. Miten tämä niin kuin muuten toimii tämä järjestelmä? No tämähän on silleen tämä järjestelmä rakennettu, että se ei välttämättä tarvitse kokonaan olla sähköt pois, että se riittää, että joku valoryhmän sulake palaa, niin se haistaa sen jo ja lyö saman tien varavalastuksen päälle. Täällä oli katossa nämä pienemmät spotit, nämä oli justiin näitä turvavaloja, mutta tuossa onkin Airalla kädessä tämmöinen vähän ihmeellisesti näyttää tämmöiseltä satelliitilta. No sitten kun vanhus, onko se sitten Aira vai onko se koskaan vanhus? Musta tuntuu, että ei. Siis sitä mä oon odottanut. Tällainen silmänluomivalo laitetaan lattian rajaan makuuhuoneessa seinään alas ja se ei herätä nukkujaa, koska se fokus menee siihen lattiaan, niin se vaan valaisee sen lattian. Ja nyt tietenkin kun on kyse taas ledeistä, niin näissä on käyttöikä ihan älyttömän pitkä, ettei tarvitse olla joka viikko vaihtamassa polttimoa sinne. On sellainen 50 000 tuntia, että siinä se on käyttäjästä riippuen 10–20 vuoteen ainakin se vaihtoväli. Aivan.
Onko nämä sun käsialaa myöskin nämä, että on nostettu pistoraisia ylöspäin, vai onko tämä tullut suoraan sähkösuunnittelussa, joku on vanhuudenkodista kyse? No kyllä se on varmasti tullut mun ja Airan ja vähän sellaisena yhteisajatuksena, että jos nyt oletetaan, että sä oot rollaattori kunnossa tai pyörätuoli kunnossa, niin on se nyt aika hölmöä konttia tuolla lattialla siinä vaiheessa, että tuskin sellainen ihminen pystyy edes tekemään mitään, saada stepsille seinään, että sen takia se on laitettu helpoksi, nostettu tuohon ylös, että eihän se noin visuaalisesti tilaan, se vähän rikkoo tilaa, mutta siis sanotaan, että se on kuitenkin, jos puhutaan vanhuudenkodista, niin silloin se on voi olla hyvinkin ratkaiseva tekijä. Aivan. Miten sä oot suunnitellut myös tänne ulkovalaistuksen? Täällä oli räystäitten alla jotain valoja sun muita, että mikäs niissä on ollut ideana? No siinä on lähinnä ollut se idea, että ensinnäkin tää on hyvin valkoinen talo, niin mä en oikein katso siis tällaista taloa, että tämä tarvitsisi julkisen valaistuksen, että nämä on enemmän siihen tämän talon ympäristöön olevia valoja, jotka saadaan räystää sen. Henkilökohtaisesti mä en tykkää sellaisista käpyvaloista tai sellaisista valopylväistä, ne on aina esineitä tuolla ilman funktiota monta kertaa päivällä. Ja sillä, että tuolla hoidetaan tämä talon ympäristö ja yritän saada sen suuntauksen niin, että se mahdollisimman vähän ottaa seinää. Niin kuin mä aloitin tämän, että valo on iloinen ja positiivinen asia ja sitä pitää olla aina paljon, mutta siihen ei saa paljon mennä sähköä. Aivan. Sanoit, että 96 valaisinta, se on aikamoinen määrä. Kyllä huomaa, että valaistussuunnittelija on päässyt toteuttamaan itteensä. On, ja sitten se, että tuolla oli onneksi silleen, että kun se oli suunniteltu se koko valaistus, että on LED-valoja, eli silleen, että siellä ei ole pelkkiä halogeeneita, koska muutenhan siinä olisi energiakustannukset sitten aika kovat. Se on totta, LED vie vähän energiaa ja se polttimon käyttöikä on pitkä, että se on siinäkin mielessä niin kuin taloudellista. Niin on. Mutta sulla oli joku